Jaha. Kumihommia lupasin, niin nyt olisi kumihommia tiiossa. Ruvetaanpa kahtomaan. Siinä aikaa on nokka tuhise, kun kumiin kanssa ruvetaan tuhroomaan. Joo, pitää jopoottimmeen tuota popoottimmeen vaihto etu sisukumi. Ei sen kummasempia kumihommia, mutta kevät tulloin, niin on se hyvä, että olisi kumissa ilmaa. Ruvetaanpa kahtoon. Olisiko siinä kuvakulma niin kuin sinne mettään? Ei puhelin sattuna mukata, voi siitä vähän kytätä, mutta pantaisiko tämä ylös alas? Jopootin panna noin. Mitenkä näitä vaatellaan? No viime vuosi sattoi renkata vaihdella. Olisi vähän lähemmäs toikkeen kamerat. Vitsi. Joo, tuossa äsken YouTubeen tota videota änkäsin ja lataasin niin sen sinne, mutta sehän pisti rajoitteta mulle pielessä. Ei ollut kuulemma tuota sovelias video. No en tiedä mikä siinä oli. Varmaan se tuota se alumiinioksidia oli. 2 pussillista valakketa jaahetta siinä videolla, niin se perhana luulee, että ne ottaa muita aineita. Munakokkelia tai mitään lihin luuluttelemaan. Joo, pienellä lämpäs tuojolla revettiin tuo rengastus. Milloinkohan on vaihtanut pyörää rengasta? En kyllä osossa. En ihan, ehkä ihan vasta. Uusi suukumi mulla tähän en kehtoa paikkoa. Kun. Ei niissä tahollussa nykypaskakumeissa pysyy edes tuota ilima. Ei kun tuo paikka. Olisikos mulla tähän jotta rengas raatta? Jossain mulla on semmonen pikkunen nätti raata ois. Tarviiko tähän mitään? Ois kai se hyvä. Persekarvalla kun mä vietelen sitä. Missähän se on se pikkunätti rengas raata? Kuvuukos tämä mitään? Kyllä kai se jotta olevin. Vähemmän makuulle tähän tuohon YouTube-aitukseen. Mä nyt en haittaa, vaikka tämä riekalleeksi vähän mennä. YouTube-aitukseen, kun videota rupes sensuroa. Mä oon pelkä. Kohta lätki. YouTubesta perke. Suot sinä tuuppi usko. Sisukumi on tiin. On koon kanssa arvoita mikä se on. Niin otinpahan sitten tämmösen missä ihan jopolukko. Mukaan kääpäne on. Kääpäläinen. Onko tuolla tuota? Siinähän on tämmöset kaikki naahat ja pelit ja vaikka.
Liit ja vei. Mitenkäs tämä näin kiertelä? Onko tämä käyvä? Kaitse on. Joo, tuollaisen jopoon hommasin tuli. Poet sulle, tuossa oli pitäisi ajelemaan, kun kesää koetta. Miten tämä iso tämä ratasossa? Tuonne katsi, sinun pitäisi mennä tuonne. Onko tähän niitä ventileeroja, näitä muttereita? Joo, tai tehdä tästä semmoisen leikatun versio, että se on niinku sekunnissa ja kerralla valmis. Ei tule niitä. Virheet. Ei pitäis virheitä näette tällä videolla milloinkaan. Tiedän miten nämä oikeesti pitäis nämä renkaat vaihdettaa. No minä nyt tiedän. Muuta kuin että nää. Mäkkä, ne jopot on nuorison suosikkia nykyaikana. Ja rosvojen suosikkia, kai ne kans. Miten tämä kukuttelo enemmän? Näkyy vaikka minkälaiset hampit ja narkit ajelevan. Ajelevan jopoilla tuolla kylillä ja vähän eppäiltä ennen niiden omia kyllä aina on. Eikös ne niitä varastele aika paljon? Aika paljon. Mitenkäpä näin päin. Jeesus saatana. Kuttelo se tuo. Mitä? No noin, kai sinun pitäis sinne. Kirasta jo. Jollaan pikkusen kirasta ehkä tultu. Tuo on hattu sitten. Hattu. Jaa, annapas ili. No niin, nytpä on kompurassa ilimmo. Anna ilimmo. Ilimmo sinne. Sihavetta. Hyvä ennipäin, kun suohan sitä varovasti sinne. Eräjää. No
perkele. Hän tää tulee mettä. Tää jumaleishoni. Letku ei oo paha. Letku ei oo paha. Mä näin. Nyt. Pannahan varovasti ilmoja sinne. Eihän tämä ole siinä metässä. Miten se mä? Eikö meillä joku virkavirhe? Tehdään tuolla jo sitä. Siinä. Mutta en sano, en ole ränkkätä vaihdellut pyörri ihan viime vuosisatoina. Ei se tuosta jää plutrottamaan tuo. Tähän vittu. Mikä se nyt tähän menee niin vittu. Tuo jotain niin mäntä. Tuo jotain sisälle suuntautuva rengas. Mitä se? Pian sitä tos naaramaan, kun ei rengasta osana laittaa. Teille ei tule tuolle suottuna kituussi. Kituussi. Jää tuonne välille kuulosti, miten se tuo. Nyt päätut. Kumit, mä näen. Nyt siellä on.
virastama tuotettu. Hattu. Hattu paikalle. Impak. Kumin kompani. Noinpä se ehkä on. Taakse pitäis tuu pieni kumi vaihtua, aika silleen on. Ei myös sitä... Nyt ruveta vaihtumaan, ei oo. Onpa hyvä. Tääst muu. Tuo poliisi. Huono. Poliisi tässä uudeta näkee. Räplättä. Siinä pitää poliin pedaali vielä homma. Olisikohan mulla tulla varaa pyörissä näitä, jos ajattais vaikka on. Oi, tanko mennä perään. No nyt. Kävisihän tämä vaikka mullekin ihan niinku työajoja. Ois komiikin. No niin, se on siinä. Kevääthuolto on tehty. Tuliko se tuo kumi nyt kuitenkin vielä? Eikö tulla väliin? Tuulihan se. Kuvi olisi varmaan parempi toisempi. No onkin jännetään se tuossa joskus. Äipä siinä. Äipä vaan kaikille ehjiä kumia ja kohti kevättä polkupyörillä vaikka. Aiku hei. Aa, tänne pärkää.